No niin kattokaa tää, nyt lähti. Nyt lähti. Mä näytän teille mun vittu mekaanikat, bro. Morjesta vaan kaikille, tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tässä videossa me lähdetään tsekkaamaan, minkä ränkki mun ohjaimella mä tuun saamaan. Elikkä kävän tsekkaat, mikä ränkki mä ohjaimella olen. Jos tätä uusi kanavalla, pistikö kaikki kanavat tilaukseen ja tykätkää videosta, jos viitti tehdä sen, oot ihania. Okei, nyt on meidän aika lähteä selvittää, että minkä ränki meikä saa ohjaimella. Mua itteen kiinnostaa aika törkeänkin paljon, että mikä ränkki mä ohjaimella voin saada. Mut lähdetään selvittämään. Tää näyttää oikein hyvältä, että me saadaan ländikontesti heti tähän alkuun. Varmaan toi tappaa mut tää heti, mut... No hyi kui huono. Ei kuolta ainakaan ekalle. Okei, chat, mä oon oikeesti yllättävän hyvä ohjaimpelaaja. Te tuutte yllättyä oikeesti muuhun. Kui hyvin mä työstä. Okei, nää fightaa oikein kunnolla mähisee täällä. Ne nakkaa nyt mua pentele. Toivottavasti ne ei kuollu vielä. Teoma! Tost! Editti! Teoma! Kaveri jäi! Otetaan pumppu tosta, on oikeesti todella hyvä. Oikein, tuolla on kaksi supplitroppia. Lähetään hakemaan noin ja sit vaan mennään W-jaa kaikki. Mitä? Joku varasti mun supplitropi. Teom, lähde pois! Ah! Kaveri kävi rottailee meikäläisen. Juu, siis tommoset rotat saa vaan oikeesti niinku levii instana. Okei, mä saan tosta lepako... kuntonen SM... Okei, siis... Mulla on niinku pelin parhaimmat lootit. Rehellisesti mulla on pelin parhaimmat lootit right now. Naps. Okei, mä saisin Deaglen tosta, mutta sitä mä en kyllä pidä vörttinä iteminä. Lähetän tsekkaa. Siellä vihuu, Okei. Okay. Kaveri ei pelleile, what? Okei, tää kaveri ei oikeesti pelleile. Deoma! Ohohohohoho! Deoma. Tulee vihu! Katsokaa sinne joku sankari! Full piissarilla inee! Arkeli, toi kyllä ampuu oikeesti aika mitä vit... Mä melkein delasin just tolle. Jaa, sieltä tulee vihuja. Oma, mä en jaksa. Mitä tää kaveri tekee? Tää on joku ihan täysin taneli. Ah, siinäkin on vihu! Mitä? Shit on! Miks tällä on koini näin huonolla vihulla? Niinku what? Okei, vähän mulla on setit. Okei, mulla on 7 jöögeniä jo. Mulla on 7 jöllykkää jo niinku oikeesti tällä hetkellä. Mitä ihmettä. Hello! Oh my god. Miks tää ei rakenna? Mitä vittu? Kuka vittu kehtaa ampuu mua? Shit on. Siis tää kaveri lähtee nyt vaihtoa. Siis kui OP-ta on edes rämppää aimassistii. Tää on ihan hemmetin OP-ta ohjain oikeesti. Pitäis kun vaihtaa ohjaimelle rehellisesti? Mä varmaan kehittyisin ihan törkeen paljon, jos mä pelaisin ohjaimella. Mä oon vielä aika silleen botti ohjaimella, mut mä voisin oikeesti olla hyvä ohjaimella, jos mä vaan treenaisin. Mä en ymmärrä, mulla on jotain asetuksia pielessä. Joku ei tää toimi kunnolla normaalisti. No niin, se selittikin. Tossa oli mun asetus, minkä takia mulla. No niin, rip. Ota siitä, broidi. Okei, mulla oli yksi asetus koko ajan pielessä. Nyt tää pitäis toimii niinku täydellisesti, tää mun niin sanottu setti. No niin, kattokaa tää, nyt lähti. Mä näytän teille mun vittu mekaanikat, bro. En mä oo mikään huono ohjaimpelaaja rehellisesti. Kattokaa tää. Siis tää on oikeestaan aika OP rämppää tätä L2-kosta. Tää on oikeestaan aika jees. Siellä on vihu, suoraan siellä. Nyt mennään.
Kattokaa tää. Oh, teoma. Täällä varmaan joku. Oi. Mistä? Full piece. Kattokaa tää. Ahaa, teho mä lähen vittuun sit. Kolme impulsia, toi on kyllä höpörä. Kato, siellä on seuraava! Kato, ottaa damaget siit. What? Okei, sillä oli medallioni, aika kova. Where is last players? Okei, mulla on niinku 14 härkää jo taulussa. Toi on ihan hyvä mittari lukema. Koitetaanpas löytää tältä vielä vika oikein. Mahdollisimman nopea löydetään pelaajat, että meillä on enemmän tappoi. Se olisi kyllä jees. Saadaan sitä, mitä enemmän killeistä parempi ränkki me tullaan saamaan. Tuolla! Aa, osutti mun sipul vittu. Mitä toi niinku tekee vittu? Ei vittu, morjens. Mitä tää tekee tää jätkä? Eiks tajunnut, että mä oon täs näin? Okei, me saatiin stipu, toi on kyllä tuplave. Toi on vitun tuplave. Missäkään vikoi? Okei, meillä on vielä mahdollista saada tästä toi 20 pommi. Please, 20 pombero. Jos kukaan ei kuole, niin meillä on mahdollista saada 20 pommi. No niin, joku kuoli. Deon! Mitä Dead? Ei, sekin tappoi sen vikaan, toisiksi vikaan pelaajan. Kattokaa tää mikä trickshot. Siis tää ei oo mikään huono rehellisesti. Kato tätä jätkää. Okay. Deom! Au! 17 pommin voitto! No niin, nyt päästään mielenkiintoisimpaan asiaan, eli mikä ränkin mä sai ohjaimella. Eli käytännössä katsotaan mun ohjaajan ränkki. Silveri! Eihän toi se on huono! Mä en päässyt mihinkään bronssille tai mitään. Siis toi on ihan ok oikeesti. 17 tapon voitto. Ei siinä. Jos tykkäsit videosta, pistä tykkäys videolle ja kanavatilauksessa, jos et ole vielä laittanut. Nähdään seuraavassa videossa. Se on mun puolesta, moro!